Hout on 16 päivän klassinen vaellusreitti Alpeilla ja tietääkseni ihan hirveästi sitä ei ole juostu, mutta ihmetellään kyllä miksi. Erittäin hieno reitti, joka me päätettiin vetää 5 päivässä. Ensimmäinen etappi oli tuolta Chamonixista Orsiersiin ja käytännössä katsoen lähdettiin aamu 5 aikaa liikkeelle, että olisiko ollut 4 aikaa, en tarkkaan muista. Ja sehän alkaa aika tämmöisellä flättiosuudella ja läpi noiden kylien tai kaupungin. Ja pikkusen on polkua ja aavistus nousuu, mutta eipä juuri mitään ihmeellistä. Aina tuonne Argentierin kylään asti, jossa on itse asiassa vesipiste. Sinne me mentiin aika vajailla juomapulloilla ja aika hyvää vauhdilla pystyi hissukseen aloittelemaan aamuun ja päästiin sinne. Siellä täytettiin Argentierissa tosiaan vesipullot sitten täyteen ja sieltä alkoi sitten oikeastaan semmoinen loiva tunkkaus suhteellisen tämmöistä rollaattoribaanaa, voisi kai sanoa, että hyvin helppoa polkua aina sinne Tuurin laskettelu ala-asemalle asti ja siitä onkin sitten oikeastaan laskettelurinteen läpi menee semmoinen polku, siinä kannattaa varoa fillareita eikä eksy fillarireitille, mutta eipä ne nyt tuohon 6 aikaa aamulla ole. Sieltä se nousee tuonne Col de Palmelle ja Palmella on itse asiassa tuossa kollissa niin tommoinen majaki, josta saa sitten kahvit tai vettä ja me päätettiin meidän reissuun, meillä oli sen verran vettä, että päätettiin jatkaa siitä suoraan sitten alaspäin ja taisi olla virhe, koska oli aivan helvetin kuuma koko päivä, että se nousi pitkälti yli 30, varmaan 30, lähemmäksi 35 sitten ja sieltä on sitten tommoinen yksi refugio, ennen kuin päästään sinne joen rantaan, niin siellä refugiolla, joka tästä näkyykin, niin se oli pikkusen ennen tätä kohtaa muistaakseni, niin siinä kasteltiin päät ja otettiin pikkusen vettä, oikeastaan juotiin, mutta ei otettu edes pulloa, katsottiin, että alamäki on niin paljon kevyempi mennä, kun on vähemmän vettä. Et meillä oli 3 lötköä per tyyppi ja filtteripullot oli vielä kanssa, oli repussa, eli maksimissaan saatiin 2 litraa vettä, joka sitten oikeastaan olisi kannattanutkin täyttää tuossa, mutta eipä sitä silloin tajuttu, vaan ajateltiin, että tuo alhaalla laakson pohjalla on semmoinen pikkuinen kiska ja päätettiin mennä sinne aamukahville ja oikeastaan lounas vai taisi olla aika lähellä jo siinä kohtaa. Ja meillä oli eväinä kyllä banaaneja, niitä vedettiin tuossa. Eipä paljon oikeastaan muut hirveästi syönyt. Ja urkkajuoma oli pari ekaa päivää, oli vielä täyttöä. Että oltiin varauduttu siihen, että 2 ekaa päivää vähän omia eväitä. Ja sen jälkeen pystyykin sitten vetelemään kaupan kautta ja syömällä lounaat sitten aina kun sitä saa. Tämä alaspäin juoksu tuossa oli itse asiassa suhteellisen lepposta, aika hyvää polkua. Ei oikeastaan mitään hirveellisen ihmeellistä. Ja siellä kiskalla tosiaan vedettiin kahvit ja limut, että sokeria piti saada joka kerta. Ja se nyt päätettiinkin sitten, että vaikka henkkohtaisesti itteen limu yleensä juokkaa, mutta Makis se nyt opetti sitten. Ja totesi, että onnistautui sitten oikeastaan hyvinkin, tai onnistui siinä suhteessa, että siitä hän sai sitä energiaa sitten ehkä parhaiten. Laakson pohjaa tuolla ihmeteltiin, että ei saatukaan kiskalta vesitäyttöä. Meillä oli ihan tyhjät pullot ja sitten se kiskan tyyppi sanoi, että joo, kyllä puolesvälissä nousua tuonne Col de Ferretin nousuun. Niin kyllä siellä on lähdeet, sieltä otettiin ja se on merkittykin. Se Swisstopo on todella hyvä applikaatio mobiiliin. Sieltä näkyy juomapisteet ja suljetut reitit, jota oli itse asiassa koko reissun aikana aika paljonkin kivivyöryjen takia ja metsuritöiden takia, mutta etenkin kivivyöryt oli hajottanut polkuja. Niihin kannatti suhtautua kyllä kunnioituksella, että ne oli todella pyyhkässyt kaikki polot helvettiin ja sieltä roppisi itsestään kiviin niskaan muutenkin, että yksi läheltä piti tilannehan meillä olikin, mutta onneksi siitä selvittiin. Tosiaan ei saatu kiskalta vettä, puolesvälissä lähde kuivunut, mutta luojan kiitos löydettiin sitten yksi pikku noro siitä ja saatiin sitten filtteripulloilla täytettyä vedet. Ja siinä kohtaa täytyy sanoa, että lämpöhalvaus oli erittäin lähellä ja kohtalaisen niin kuin karsee jano oli ja oikeastaan niin kuin kuivuminen tässä mäessä, mikä nyt näkyykin, että me oltiin todella vähillä vesillä ja rupesi pyöröttää sun muuta. Että se oli kyllä iso virhe, ettei saatu aikaisemmin vettä. Se on hyvä tiedostaa. Tänä kesänä on ollut niin hiton kuivaa tuolla ja kuumaa, että sieltä oli kuivunut tosi paljon. Col de Ferretin jälkeen sitten toki se itse asiassa nousu on tosi iso kivikkoa, ihan hemmetinmoista louhikkoa, sekä ylös että alas se mäki. Ja se vähän yllätti, eli ei se ole vaikeaa, mutta se on hiton hidasta, eli siinä menee tosi paljon aikaa.
Siellä on sit pikkupätkiä ennen sinne purolle laskeutumista, niin on tämmöistä todella juostavaa kivaa polkua. Vähän irtokiviä siellä välillä oli, että pitää silleen varovasti mennä, että se preppu kumminkin painaa aika paljon. Sitten kumminkin, niin tavallaan ei ehkä ihan niin rennosti pystynyt. Ja me yritettiin säästellä jalkoja niin paljon kuin pystytään, että mitä rennommin, niin sen parempi. Ja tää Feretin sola tästä näkyykin vähän kivikkoa, niin sitä on yllättävän paljon. Sekä ylöspäin mentäessä, mutta etenkin tuosta tonne alas sinne Orsiessin päin, niin sitä riittää. Ja se on hidasta. Mutta sitten tuossa puolesvälissä, about tässä kohti, missä näkyykin toi, niin sitten se onkin ihan juostavaa tuohon Relaisin. Siinä on leirintäalue, josta sai kans vettä, jos haluaisi. Meillä oli sen verran vielä otettiin siellä purossa matkalla kanssa taas lötköillä, täytettiin ja juotiin oikein kunnolla, kun oli niin todella kuumea. Tää tässä nyt ehkä kuvista näin, mutta pitkälti yli 30. Ja siitä sitten jolkoteltiin tonne Jambelakin järvelle asti ja siellä onkin kauppa ja sieltä saatiin taas ostettua limua ja banaania ja annas olla evästä. Ja niillä sitten mentiin tuosta tonne alas Orsiessiin asti, johon päätettiin mennä sitten syömään oikeastaan aika suorilta vauhdilta. Toki ruokaa sai vasta 7:00, että siinä meni jokunen tunti, että saatiin venattua ja sitten päästiin hotelliin ja saatiin nukuttua ihan hyvin. Ihan hyvin. Tuo Orsiessiin muuten meno, niin tuossa kohtaa on semmoinen hyvinkin mielenkiintoinen, että se hakkaa aika pitkälti, että sieltä tullaan kumminkin 2 tonnia alas sieltä Goldeferetiltä, että se hakkaa aika etureidet muussiksi, että se vähän yllätti, että se on tosi jyrkkä. 2. päivä. Orsiessista lähdettiin sitten erittäin aikaisin, koska tiedettiin, että tämä on todella brutaali päivä, tämä on pitkä. Alkujaan Dixille yritettiin ja se on siis 50 ja olisiko se 6 kilsaa, muistaakseni en ole ihan varma. Ja vertti on 5,5 tonnia, että se on tosi pitkä päivä. Ja me päätettiin lähteä tuosta suoraan tonne Golde Millen suuntaan ja se alkaa tämmöisellä sveitsiläisten verttitonnireitille, jos taisi olla 2 mutkaa ja se on semmoista 25-35 asteista erittäin jyrkkää, täyttä suoraa nousua. Ei ole serpenttiiniä, se ottaa kyllä kohtalaisen hyvin kunnon päälle, mutta se on silleen hyvä, että sitten niitä verttimetrejä tuli aika hyvin ja maisemat oli kyllä kohdillaan ja auringon nousut sun muut, että hyvin nautinnollinen, kiva nousu, erittäin kiva nousu. Ja sieltä päästiinkin sitten Millen majalle ja Millen majalta sekin on muuten vaihtoehto, jos painelee ekana päivänä sinne yöksi. Tosi kivan näköinen maja ja siellä juotiin kaffet ja kokikset ja täytettiin vesipullot ja jne. Ja matka jatkui siitä sitten Brunetin majalle ja tää on ehkä siitä Millestä eteenpäin niin aina tonne Fioneihin asti yksi varmaan reissu hienoimpia pätkiä ja sehän on sitten Supersen Perhandin Verbier kisareittiikin aika paljon ja on kyllä todella nautinnollista juoksua, täytyy sanoa, että se tänne tosiaan tämä nousu tänne majalle, niin tästä kaikki se lasku, mitä sieltä tulee, niin on semmoista oikeastaan poikkaria, pikkusen nousu ja laskua, mutta todella juostavaa ja aivan 10/10 polkua kaikki. Ja sieltä sitten päästiin jolkottelemaan tosiaan sinne Brunetille ja Brunetilla taas muistaakseni kaffet ja taisi olla taas jälleen kerran sokeria sisään, että niin paljon kuin sai sitä vaan sitä energiaa. Että sehän tuossa on haaste, että taisi olla kulutukset semmoista 7000 kaloria ainakin per päivä. Että ei sitä syömällä saa. Brunetin maja on oikein hyvä, sieltä olisi saanut muutakin ruokaa, mutta ei ollut ihan hirveän nälkäviä tuossa vaiheessa. Me oltiin varmaan joskus, olisiko se loppua 10 aikaa. Ja sieltä lähdetäänkin sitten poikkariin vetää, jos taitaa tulla ensimmäiset riippusillat. Tuo näkyy Luuvi, eli mennään tuonne Fioneihin myöhemmin ja sitten noustaan sinne Luuvin majalle kanssa. Ja riippusiltoi riittää. Osa niistä heiluu vähän enemmän ja toiset ei juurikaan. Että jos on korkean paikan kammo, niin voi olla vähän vaikeuksia, mutta me molemmat ollaan kiipeilijöitä, niin eipä toi nyt missään tuntunut. Eikä muutenkaan, siellä on mun mielestä ihan hyvät polut ja on välillä kettinkiikin, että ei siellä ole mitään hazardikohtia. Joskus vähän ilmavaa, mutta se nyt on ihan normaali vuorilla. Tää oli taas tosi kuuma, päästiin tonne Corbusierin jäätikön, eli toi Grancon pääni on tossa 4-tonniset on tossa
iso massiivi ja se kiertää semmoisen pikkusen riippusillan kautta, tai no aika pitkä sekin on, ja tosi juostavaa, sinnekin on pitkiä pätkiä, mutta sitten on myös sitä tunkkausta, että sitähän riittää kyllä reitillä varmaan se vähintään 50% semmoista louhikkoa ja tunkkausta, jossa ei juurikaan juoksuaskeli oteta. Tässä pystyi jonkun verran juokseen ja sitten päästiin riippusillalle ja tämähän olikin sitten maisemiltaan todella hieno. Ja en tarkkaan muista pituutta riippusillassa, mutta aika tosta taitaa lukeekin. En muista. Varmaan sinne on se 150-200 metriä. Että ihan riittävän pitkä. Jonkun verran heilu. Ei siinä mitään. Ei varmaan kovalla tuulelta ole mielenkiintoinen, mutta meillä kelit suosi, sanotaanko näitä näkyvyyden puolesta, mutta sitten oma haasteensa tähän tietenkin tuli sitten tuosta lämpötilasta, eli koko reissu meillä oli, niin joka päivä se nousi pitkälti päälle 30. Jopa siellä 3 tonnissa, johon noustaan melkein päivittäin, tai taitaa vissiin päivittää, minä useammankin kerran sinne lähelle 3 tonnia, joskus ylikin, niin sielläkin oli, se aurinko oli todella pahtava. 50 suojakerran sai löträä koko kropan täyteen ja taisi mennä tuupi per tyyppi sitten koko reissu aikana. Ja meillä siis orkkisreissu oli 5 päivää, mutta käytännössä katsoen sitten siinä tuli 2 puolikasta päivää, kun iski myrsky päälle tämän 2. päivän jälkeen, mutta palataan siihen tuonnempana. Tämän riippusillan jälkeen tuonne Fioneihin on kyllä myös semmoinen juostava pätkä, että täytyy sanoa, että siinä vaan on hymyssä suin koko sen matkan, kun juoksee. Se on niin nautittavaa kuin juokseminen voi ikinä olla. Täytyy kyllä vain ihmetellä niitä ihmisiä, jotka vetää sen 16 päivää siinä 100-litrasen rinkalla, jota tuli jonkun verran tuo vastaan. Että hatun nosto, että itse en ehkä pysty sillä painomäärällä tarpamaan. Että kyllä mä niin kuin suosittelen, että jos on yhtään kuntoa, niin tommonen 20-litrainen reppu niin kuin meilläkin oli ja maks 20-litrainen ja sillä juoksee koko reissun, niin siitä saa aika paljon enemmän irti. Toki vaatii sitten tietenkin ehkä pientä pohjatyötä sinne alle. Jälleen kerran lasku. Aina nämä laskut tuonne laakson pohjille on tosi jyrkkiä. Ne hakkaa, ne on niin pitkiä, että täältä tasamaalta Suomesta kun tulee, niin aina nuo pitkät laskut, jotka kestää useamman tunnin ja poikkeukset aina 1,5 tonnia tai joskus yli 2 tonniakin alaspäin, niin kyllä ne etureidet aika muussiksi menee, kun ei niitä maltsussa saa treenattua samalla tavalla, kun se on niin lyhkä siinä meidän määt, että siinä tulee aina lepoa väkisinkin. Tässä näkee toi todella hieno tommonen jäätikköpuro, joka oli johdettu tuohon polun viereen, niin sieltä hohkasi semmoista kylmää koko ajan jaloille, se viilensi ihanasti ja sitten välillä aina lippis pois päästä ja dippaa tuohon puroon ja matka jatkuu, niin viilensi kyllä hyvin, että eihän tosta nyt juokseminen vaan parane. Ja sitten katsoo 4-tonnisten massiivien huippuja tossa, niin kyllä siinä välillä oli vaikeuksia, kun pää pyörii koko ajan ja ei enää malttaa katsoa eteen jalkoihinsa ollenkaan, vaan maisemia pelkästään. Niin meinaa kompastua väkisinkin, kun on niin hieno. Tässä oli myös erittäin hienoa, kun tulee kylmä puro tuolta ja se on todella kylmä se vesi, niin se viilentää vähän varjoa. Niin nämä varjopaikat ja tämmöiset, niin kyllä näissä niinku selkeästi vauhti pysyi parempana. Että tuolta näkyy, kun me laskeudutaan tuonne Fioneen pohjalle, jos me käytiin lounaalla ja siellä saatiin sitten pastalounaat, jotka maksaa semmoinen, mitä ne olisi ollut, reilu 20 frangia per henki, että ei se Sveitsi halpa maa, mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä siitä hyötyä oli syödä kunnon tukeva lounas. Et tuntihan siihen menee, se on hidasta, se on aina se ruoan tulo kestää ja kaikki noista opit, että kyllä siihen aikaa palaa, että se vähän meitä rupesi tuossa kohtaa hermostuttaa, kun tiedettiin, että meillä on pikkusen tiukkaa aikataulua, että pitää olla mökillä, mihin me oltiin sinne Dixille, niin niissä on poikkeukset aina 7 illalla ruoka ja 10 hiljaisuus, jonka jälkeen sisään ei juurikaan enää oikein oteta. Muuta kuin pakon edessä, mutta ruokaa usein sitten ei enää oikein saakaan. Niin
siinä on silleen vähän kelloa vastaan, siinä saa mennä vähän vauhdikkaammin, jotta sinne ehtii. Ja meillä ehkä se suuri hidastus oli toi lämpö, että se hidasti väkisin. Ja etenkin tuon lounan jälkeen tämä nousu tonne Louvin majalle, joka kapanee Louvi tuossa, jota on muuten suositeltava vaihtoehtoiseksi yöpaikaksi. Siellä oli todella hyvänäköiset lounaat ja jengi joa perospritsiä ja katsottiin kateellisena, että ei ehkä kesken juoksuja. Se nousu tuonne Louville, tai Fioneesta tuonne Louville, niin siinä oli 30 pitkät, varmaan 35 lämmintä ainakin, ja aurinkopaahto, 0 tuulta, täydellä vatsalla, niin kyllä se oksennus kävi suussa enemmän kuin kerran, että oli kohtalaisen tuskaa. Ja sama täältä Louvilta nousu tuolta, mikä näkyy tuolla järvellä, niin se mökki on tuo järvenrannassa, niin sieltä tämä nousu tänne, niin kiva. Kuuma oli ja pelkkää louhikkotunkkausta. Ja se yllätys on oikeastaan tästä sitten sinne aina Dixille asti, että se on tämmöistä louhikkoa. Siinä ei kyllä ainuttakaan juoksua. Nopeata juostavaa polkua. Se on semmoista niinku reitin ettimistä ja välillä on niinku auton kokoista kivikkoa ja välillä sitten semmoista nyrkin kokoista murkulaa, mutta ei siinä kyllä tarvitse juosta. Että alamäki voi pikkusen, mutta ne on niin jyrkkiä, että siinäkin mennään ja semmoista soraa, että mennään lähtee niin sanotusti jalat alta, että aika liukasta pölystä pätkää. Äärettömän hienoa, ei ole vaikeeta, mutta se hitaus oli aikamoinen shokki meille. Et me ajateltiin, että eihän tänne montaa tuntia huitase, mutta kyllä sinne meni niin kauan. Tämä oli niin kuin ehkä suurin yllätys meille, kuinka hidasta toi eteneminen. Et jos siellä olisi lunta, niin toi olisi tosi paljon nopeampaa, niin kuin usein onkin, mutta tänään vaan on niin lämmin, että ei siellä niin kuin lunta ole. Ja tästä me sitten ajatus oli mennä Dixin majalle, johon me oltiin puukattukin mökki, mutta karu totuus oli, että me oltiin liian hitaita. Ja meidän oli pakko pysähtyä käytännössä katsoen tuohon Brafleurin majalle. Ja onneksi saatiin sitten siitä työpaikka ja rääppiäisruuatkin, jotka oli muuten aika karseet. Ja aamupalasta semmoista klimppisoppaa, kylmää maitoa, jossa oli kuivia kaurahiltaleita ja jotain ihme klimppejä. Oli kyllä aikamoinen kokemus. Aika paljon sai nieleskellä ja kahvi nyt oli mustaa, että jätetään se siihen. Niin kuin yleisestikin Sveitsissä, niin kahvi ei voi kyllä missään kehua. Päästiin naisten huoneeseen nukkumaan, koska se oli niin täys, että pisti meidät sinne ja eihän me saatu 3 tuntia. Me siinä maattiin ja katsottiin tosiaan, että ei saa nukuttua, jatkettiin matkaa sitten seuraavana päivänä. Ja sitten tiedettiin, että myrsky on tulossa massiivimyrsky. Et siitä varoitti niin mökillä, kun sääennusteet heitti punaista varoitusta joka paikassa. Nyt tulee iso myrsky, me tiedettiin ja lähdettiin sitten aikaisin liikkeelle tosiaan. Ja suunnitelma oli Chinaliin tuosta jatkaa ja sehän on taas yli 50 kilsaa päiväreitti. Ja ajateltiin, että katsotaan sitten, kun myrsky tulee, että Arolas katsotaan ekan kerran, että joudutaanko sinne pysähtyä. Melko varmasti tiedettiin, että ei päästä niin pitkälle, mutta yritettiin niin paljon kuin pystytään. Ja tuosta olikin sitten tuolta Brafleurilta tämä järven ympärystä niin tosi juostavaa. Sitten tulee tätä tunkkausta aina tonne Solaan asti, mikä tuossa on toi kolli, missä perinteisesti tämän Dixin padon jälkeen, niin siinä on semmoiset tikkaat, mutta ne on nyt ilmeisesti pysyvästi suljettu, että sinne on sen verran kivet hajottanut sitä, että siinä on semmoinen rinne, tuolta näkyy muuten Dixin se alkuperäinen, mihin meidän piti mennä yöksi, jotain kehuttua, ja siitä muuten taitaa tulla lasku perästä, eli sitä ei saa, jos ei peru 2 vuorokautta aikaisemmin, niin joutuu maksaa silti sen, mitä se oli, 160 yhteensä 2 ruokineen ja yöpymisineen, että halpaa se ei ole. Tässä näkyy toi sola, minkä yli mennään. Se on semmoinen kivikasa. Ei mun mielestä vaikea on siinä ketjukin, jos haluaa pitää kiinni, että siitä sitten yli solasta ja siitä Arolaan. Ja Arolaan juoksu onkin sitten tosi kivaa juostavaa, helppoa, hyvää polkua. Vähän oli sade tehnyt tuhojansa siellä, että joutui vähän katsoa jalkojansa, että oli syönyt siellä oli tullut yöllä vähän vettä ja vähän oli syönyt polkua siinä suhteessa. Ja seuraavana päivänä varsinkin tämän jälkeen niin oli kyllä tosi pahasti vesi tehnyt poluille tuhoja, että se hidastui se polulla juokseminen aika paljonkin sitten niin kuin jatkopäivinä tuossa 2 päivää tämän jälkeen. Toki koko matka niin tästä eteenpäin niin helpottuukin sitten polut aika paljon,
Mutta oli kivaa, jälleen kerran hienot jäätikkömaisemat ja vuoret ja on murmeleita ja on kauriita ja lintuja ja etenkin itse pidin noista kasvillisuudesta. Se on semmoista karua vuorikukkaa, mitä siellä on tosi paljon. On kyllä nättiä menemistä. Arolassa pysähdyttiin, siellä on kauppa, muistakaa siellä on siesta, eli se voi olla kiinni, muistaakseni 12.3, me ehdittiin ennen sitä ihan kepeästi tonne, oltiin erittäin hyvissä ja ostettiin terttubanaaneja ja niin kuin joka kerta aina, kun niitä sai, niin kyllä banaania menee paljon, se on ihan suosikkiruoka tuolla ja taidettiin ostaa klippaareja, ei muuten varmaan koko elämässä enää pysty syömään, niitä tuli syötyä toreissa niin paljon, niitä sai tosi hyvin kaupoissa tuolla aika semmoinen hyvä patukka, mutta vähän vaikea sana aina alas. Ja luonnollisesti kokikset ja kahvia sitten yrittää aina saada sieltä, mistä saa. Mutta Sveitsissä yleisesti niin kahvi on mustaa ja jätettäköön siihen, että verrattuna Italiaan ja itse niin makiksen kuin munkin osalta niin ollaan kahvifriikkejä, nautitaan hyvästä kahvista. Ehkä se suurin addiktioaine, mitä itsellä on, niin täytyy sanoa, että tuolla se on vaan mustaa. Juokseminen oli tässä kohtaa erittäin hauskaa, että hymyssä suin taas sai painella menemään. Kyllä se oli nautinnollista. Arolassa tosiaan sitten matka jatkuu. Sieltä piti mennä yläreittiin Laaksoon niin kuin vasenta seinää sinne Lac Bluelle asti. Jälleen kerran kivivyöret oli tehnyt tehtäviä. Se katsottiin illalla se edellisen iltana apista ja katsottiin, että kiinni on. Piti mennä vähän toista reittiä ja sitten mentiin jälleen kerran riippusiltojen kanssa. Näitä taitaa olla 5-6 kappaletta reitin varaan näitä riippusiltoja. Tämä taisi heilua näistä ehkä eniten. Tämä on siellä Arolan yhden joen yli menee Arolan jälkeen. Osa niistä heiluu enemmän ja toiset vähän vähemmän, mutta semmoista se on. Ei sinne mitään. Vähän niin kuin Jurrissa kävelisi. Ei siinä sen ihmeempää. Tästä sitten paineltiin, oli taas jälleen kerran pitkälti yli 30, ihan käsittämättömän kuuma. Että kyllä se niin kuin, sanotaanko näin, että elektrolyytit, niin ilman niitä toi reissu ei olisi mennyt päätyyn asti. Että niitä kyllä paljon. Että se hikoilun määrä on ihan järjetön, mikä oli noilla kuumuuksilla ja tuossa Paahteessa. Jotkut hullut oli kiipeämässä, en tiedä miten ne pystyy tuossa 35 asteisessa auringossa painaa, mutta onnea vaan heille. Arolasta sitten katsottiin vähän säätä ja todettiin, että nyt käydään tuolla seuraavassa kylässä sitten, johon me jäätinkin sitten yöksi, koska me päästiin tonne ja mentiin kahville, niin taivas repesi. Just kun päästiin sisään, niin aivan järjetön sade tuli ja todettiin, että katsottiin sääennustetta, että tämähän sataa sitten tästä koko yön. Ja ukkonen, ei se sade mitään haittaa, mutta se ukkonen oli se salamien määrä, niin se koko yö jytisi ja aika radikaalisti. Että kyllä siitä varattiin ja ihan aiheesta olikin, että päätettiin sitten tosissaan niin jäädä sinne yöksi. Todettiin, että tästä tuli puolikas päivä ja seuraava puolikas päivä on sitten tavallaan meidän se 3. etappi sinne Zinaliin asti, joka jää nyt vähän niin kuin piippuun tuossa kohtaa. Mutta hyvä päätös, koska nyt saatiin hyvässä kelissä ja tiedettiin, että taas tulee illalla niin kuin ukkonen oli iso riski ja taisi se tullakin sitten vielä, että päästiin koko ajan nauttimaan maisemista ja hyvästä säästä. Että kyllä sen takia ne ekstra päivät sinne kannattaa varata, että vaikka mekin oltiin suunniteltu 5 päivän reissu, niin 6 päivänhän tästä tuli sitten lopulta, että se pari ekstra päivää niin on erittäin suositeltava just sen joustamisen takia. Sen takia niitä majoituksia ei kannata niin kuin hirveästi etukäteen varailla. Et hyvin on vaihtoehtoja, tuohon mihin me jäätiin, niin hotelleja oli useampia. Ei ne halpoja, mutta ei ne nyt mitään, se tulee vähän niin kuin annettuna sitten. Oikeastaan mökit ja hotellit on aika sama hintaisia. Se on aika mielenkiintoista, että hotellissa vaan nukkuu aika pirusti enemmän. Me pestiin pyykit joka ilta, että paita päältä ja kalsareista lähti ja sukat ja kaikki. Ja sitten saa aina puhtaat vaatteet, niin kyllähän se aika luksusta on. Tuosta tosiaan Zinaliin, niin se menee ton Moirin padon kautta ja jälleen kerran kun kollista pääsee yli tuosta, niin on taas hienon näköistä maisemaa ja juostavaa. Ja tuolla Moirin majakin, jos haluaa yhtenä yöpaikkana mennä tuolla järven toisessa päässä. Ja ilmeisen suosittu semmoinen, mutta siellä on niin paljon turisteja, että en tiedä menisinkö itse. Että tuohon pääsee padolle ja autolla, niin sen takia sinne menee tosi paljon porukkaa. Ja tuossa padon päässä on kahvila, jos me olisi sanonut ruokaakin, me vedettiin vaan kaffet ja limuttaa ja jatkettiin matkaa siinä kohti ja
painettiin sitten Chinaliin asti. Ja Chinali onkin sitten laskettelupaikka talvisi, että toi on laskettelurinteen vieressä olevaa polkua sitten aina kylään asti. Ja siellä taas hotelli ja ruuat ja tämä tunkkaus oli ihan perus tämmöinen, suhteellisen lepponen oikeastaan. Kuuma oli jälleen kerran. Mutta muuten oikein kiva ja juostava, etenkin tuottaa jälleen kerran alas, niin pystyi pitämään ihan vauhtia päällä ihan koko matkaa, ettei siinä tarvinnut himmailla missään vaiheessa. Jyrkkähän se on, että etureidet taas huutaa aina, kun tulee 1300 tonnista alas kylään, niin kyllä sen tietää. Et se on aina karu noi alastuot, ne on tosi jyrkkiä. Hyvä hotelli oli hyvät safkat, kaikin puolin nukuttiin hyvin ja Chinalissa päästiinkin sitten San Niklaukseen, eli tokavikapäivä, ja tämähän onkin klassisia. Jälleen kerran tuossahan matkalla oli myös klassisia noita reittejä. Tämä on Chinalin kisareitti, nehän tulee vaan päinvastaiseen suuntaan, kun me tullaan, niin sehän taitaa olla 8. elokuuta. Chinalin toi reitti, ja aivan käsittämättömän hieno polku. Täysin juostavaa, erittäin juostavaa ja nautinnollista. Meillähän se oli tuon puoleen väliin loivaa ylämäki ja sitten alkaakin alamäki ja niillähän on päinvastoin. Että täytyy sanoa, että kyllä kun katsoo mitä vauhtia, niin me on katsonut joskus niitä kisoja, niin kyllä ne vetää kovaa. Että meillä ei ehkä vauhti ollut ihan samanlaista. Noilla ei ollut ihan tuoreet jalat enää tässä vaiheessa. Niin kuin sanottu, niin yöllä oli tullut vettä tosi paljon. Tässä kohti polku on niin helppoa, että se ei ollut syönen, mutta sitten siellä jyrkemmissä kivikoissa niin sen näki, että vesi on tehnyt vähän tuhojansa. Et siihenkin kannattaa varautua, että se voi hidastua aika paljon se reitti. Lehmiä oli paljon, oli muuten kauniita lehmiä. Erittäin. No tervemmelle. Ja siellä oli vanhat paimenet, että ei se ole ihme, kun tuonne syö villiruohoa, eli kukkia ja kaikkea muuta, että miksi juustoja. Noin maistuu kohtalaisen paljon paremmalta. Kiitos, kun väistit. Verrattuna tuohon viljeltyyn ruohoon ja meidän teolliseen tuotantoon. Hienoja lehmiä. Joo, siis kivaa. Tuosta sitten tuleekin sitten Weisshornin hotelli kohti, joka joku voi tunnistaa sitten Chinalin juoksukisasta aina semmoinen klassinen, joka näkyykin siellä ja tossa se tuleekin heti vasemmalla ja tossa kohta mulle makis taisi pysähtyä ottaa valokuvaa, niin veti ukemit tuohon louhikkoon. Tuolla ei muuten sitten kannata kaatua, että se ei tullut onneksi mitään, että se oli ihan pysähtyneenä kaatu, mutta kaikki hyvin. Mutta tuo on niin terävää se kivi joka paikassa käytännössä, että jos tuo kaatuu, niin sit saa paikalla itsensä aika pahasti, että se on niin, kun olisi veitsiä pystyssä joka paikassa niissä louhikoissa. Saa aika varma olla se jalka, että ei onneksi muuten kaaduttu kyllä. Sieltä sitten on aika pitkä nousu, loivaa, tosi helppoa itse asiassa, kivaa nousu. Oli murmeleita ja semmoista, mutta sieltä sitten lasku onkin taas jälleen kerran vähän semmoista louhikkoista. Pikkupätkää sitten on taas juostavaa tuonne Grubeniin ja Grubenissa me käytiin sitten jälleen kerran pastalounalla ja kasvissyönä ei tietenkään ollut listalla mitään kasvisruokaa, mutta onneksi sitä sai pyytämällä sitten pasta pomodoron sieltä pyydettyä. Ja jälleen kerran kahvit, joka oli, mustaa, jätetään siihen. Sieltä sitten nousu tuonne San Niklaukseen ja se onkin sitten muuttaa oikeastaan tämä kaksijakoinen reitti. Et tästä eteenpäin onkin sitten aikamoista tämän Grubenin jälkeen metsänousu oli hemmetin kuuma ja taas täydellä vatsalla hieman vaikeuksia saada ruoka pysyä sisällä, mutta sitten kollin jälkeen niin sitten alkoikin semmoinen louhikko, että alta pois, että jälleen kerran oli sitä erittäin hidasta. Me ruvettiin vaan nauraa. Se on kivaa oikeastaan. Itse asiassa tosi kivaa menemistä, on vaan hiton hidasta. Tässä nyt näkee vähän, että se on aivan järjettömän hidasta. Mutta ne maisemat on 10/10 ja kyllä tästäkin nautittiin, mutta se on semmoista kiveltä pomppimista ja ne on irtokiviä heiluu sun muuta, että kyllä se on vaan hidasta. Välillä on tämmöistä pienempää, niin kuin tässä näkyy, ja välillä on sitten semmoista auton kokoista. Että sieltä sitten jatkuu rinteeseen ja rinteessäkin oli aika paljon sade tehnyt tuhojaa ja kivivyöryä oli vienyt polkuun osittain välillä mennessä pienempiä pätkiä, mutta tiedettiin, että se oli auki kumminkin, että kyllä me tarkastettiin se, että
Ja jälleen kerran se Niklauksen tuosta se lasku, niin se on käsittämättömän jyrkkää mäkeä. Että kyllä se niin kuin hakkaa ne etureidet sitten niin kuin aivan totaalimuussiksi. Että se aina välillä vähän yllättää. Täällä tämä polku tosiaan sitten, se ihan loppupolku mikä on, niin aivan järjettömän hienoa juoksemista. Et ei se juokseminen kyllä tosta niinku, ei maisemat eikä polut eikä mitään, niin paljon parane. Toki ilma vaan on, ei saa kaatua. Että tonne kun kaadut, niin meet aika monta 100 metriä alaspäin ja taatusti sattuu. Mutta jos on sinut korkeuksien kanssa, niin eihän siinä ole mitään. Se on ihan lepposta menemistä. Itse nautin niistä eikä se muuta juoksemistyyliäkään millään tavalla. Et meillä ei ollut kyllä vaikeuksia, enkä usko, että kellään muullakaan, paitsi jos on korkein paikan kammaa. Se nyt tietenkin on oma haasteensa sitten muutenkin koko homma. Tuolta menee myös alareitti alas, mutta en suosittele. Tämä oli niin hieno maisemallisesti ja juoksullisesti, vaikka sitä louhikko onkin pitkä pätkä, monta kilsaa, mutta se tulee annettuna ja se kuuluu reittiin ja mun mielestä se antaa oman mausteensa siihen ja ikimuistoinen. Eli menisin aivan saman reitin alusta päätyyn Zermattiin asti tälläkin hetkellä. Että ehkä sen kakkosetapin yöpymisen Dixin niin vaihtaisin kyllä ehkä sinne Luuville tai johonkin muualle tai Arolaan. Että se jotenkin pilkkoisi eri tavalla, että sinne Dixille niin se on niin karu. Toki johtui nyt ehkä meidän lämmöistä aika paljon, mutta oli niin kuuma keli, että sitä vauhtia vaan ei vaan löydy. Ei vaan pystynyt. Kyllä ne lämpöhalvaukset aika monta kertaa tuntui keikkumaan siinä rajalla, että iskeekö ne päälle vai ei, mutta niistä selvittiin sitten vähän pysähtymällä ja tuulettamalla, viilentämällä purositteensä. Se ei kyllä auttanut kuin hetki. Semmoista se välillä on. Jalkoja saatiin muuten rasvata ja teippailla aika paljon, että mulla taisi palaa Bodyglidin jalkarasvaa, sitten anti-chafing rasvaa, niin 1,5 tuupia. Eli hyvin rasvattiin, mutta senpä takia ei rakko, ei mitään ongelmia, ei missään lihaksessa, ei mitään. Eli käsittämättömän hyviä, että harvinaisen hyviä. Että mä luulen, että se johtui siitä, että niin hyvät jalkahuollot ja päästiin suihkuilla, että saatiin aina pestyä ja tuuliteltua ja rasvattua joka ilta ja aamu ja kerran päivälläkin vedettiin aina vähintään kerran päivään mä rasvasin uudestaan jalat. Ja toinen oli kinesioteippi, mitä taisi kulua. Mulla kului koko rulla. Enemmän tai vähemmän makiksia taisi mennä sama, että tuli akillesjänteet teipattua. Toi on nilkoille tosi kovaa, toi kivikko, että se ottaa, että saa olla nilkat, kyllä niitä saa treenaa. Että sinne vähän tukea ja sitten tietenkin varpaita teipattiin. Ja uusi itselle tuli, että hikoili niin paljon, että noi sauvan tavallaan lenkit käsissä, niin teki vähän tai meinasi tehdä rakkoa, ei tullut, mutta sen takia niitäkin sai vähän kinesioteippailla, ettei tuu, että se oli vähän yllätys kanssa. Yllätys, että se auttoi kyllä se teippi siihen, että ennaltaehkäisi sen koko. Tässä näkyy Niklauksen kyllä tuo alhaalla, tuossa näkyy jyrkkyys, että se on semmoinen lasku taas tonne, että kyllä tietää aina illalla, että mitä on tehnyt reisillä, että ne on aika tukosta. Lihaskalvot oikeastaan meni itse reidestä aina vähän tukkoon, niitä sai sauvoilla vähän runttaa iltasi auki. Muuten kyllä ei se sinänsä jalat kästi muuten, mutta se väsymys rupeaa tulemaan, että se on niin jyrkkää aina just noin laskut. Ei oikeastaan tunkkaukset meni todella hyvin, että ei ollut mitään ongelmia. Eikä juoksussakaan. Ne kulki ihan täydellisesti oikeastaan, mutta nämä alamäet on kyllä murhaa. Sieltä saatiin sitten hotellihuone. Siellä oli muuten tämmöinen online-puukkaushotelli ja se oli aika niin kuin self-service ja hieman haasteellinen. Jälleen kerran ollaan kisareiteillä. Saatiin hyvät ruuat. Oli itse asiassa halvin kyllä varmaan koko reissulla toisaan Niklaus. Että safkat oli halpaa, hotelli oli halvempaa ja erittäin suositeltua. Sieltä sitten aamulla taas lähdettiin aikaisin. Syötiin aamupalat kerrankin hotellista. Yleensähän ne alkaa 7, eli niihin ei koskaan ehtinyt, mutta tällä kertaa sitten saatiin. Ja mielenkiintoista vanhukset kyyditään sitten mökeillensä vuorille, niin helikoptereilla kamoileensa, että sitten kun ei enää pysty, niin se on aika hauska huomata tämmöinen pikkujuttu.
Tämä viimeinen päivä onkin sitten yhtä nautintoa. Alkuperäinen suunnitelma oli mennä tuolta vasemmalta yläreittiä pitkin. Se on erittäin hienoa, on nähnyt kuvista sun muista, mutta se on pysyvästi suljettu. Sinne ei kannata edes yrittää. Ei ole mitään kylttejä, että se olisi suljettu, mutta vasta siellä topissa. Eli sitten kun olet noussut 2 tonnia, niin sitten onkin, että se on kivivyöry vienyt kaiken. Siellä ei ole mitään polkuja enää. Ja sieltä tulee itsestään koko ajan ropisee. Tässäkin, missä me käveltiin, niin ropisi itsestään kiviä, että suhtautuisin erittäin kunnioituksella, että ei kannata lähteä edes koettaa. Jos ne on suljettu, niin siihen on erittäin vahva syys, miksi. Ja täältä sitten on tosi tiukkaa nousua, neulasmetsää, tosi paljon juostavaa. Päästiin Eurooppa-huttele, joka muuten pitäjä on suomalainen nainen ja tytärkin puhuu suomea ja oltiin, että mitäs. Ja saatiin sitten jälleen kerran limut juotua, sitten fantat napaa ja niillä energioilla sitten jatkettiinkin siitä, että sermattiin päätyy asti, että ei me tarvittu muuta syödä. Eikö syötiinpä itse asiassa ton jälkeen. Eurooppa-huten jälkeen joudutaan laskeutua tuonne alas, koska jälleen kerran se riippusilla jälkeen on yksi pätkä. Sitä Eurooppa-VG suljettu oli tänä vuonna ainakin, että se on ollut useamman vuoden, että kivivyöry oli taas vienyt sieltä täysin polut ja siellä kanssa ropisi niitä. Nytkin tässä oli tosi paljon tehty uutta polkua. Oli tehty siltoja, tikkaita, tosi jyrkkiä tikkaita tai semmoisia rappusia kapeissa solissa ja kivien ylityksiä ja tuommoisia puroja ylityksiä. Niin tosi uutta tehty, ihan just selkeästi oli tehty ne. Aika ilmavaa juostavaa, mutta tämmöistä neulaspolkua, joka oli todella harmonisesti jaloille ja tykättiin. Oikeastaan tämä koko päivä on juostava. Tässä näkyykin tämä suomalaisrouva ja hänen tytär Eurooppa-hutella, joka on pitänyt sitä 26 vuotta, että vissiin rakentanutkin mäkiä. Sitten on tämä kuuluisa silta. En tiedä kuinka pitkä on, mutta veikkaat 500 metriä. Aivan järjettömän pitkä. Sinänsä kokemus, sinänsä mennä. Eipä siinä mun mielestä mitään ihmeellistä. Sama kuin kävelis jalkakäytävää pitkin. Hienot maisemat ehkä. Sanotaanko näin. Ja kyllähän toi nyt syy, miksi se on rakennettu, on just nuo kivivyörät, että siellä vyöryy niin hitosti. Tuossa näkyykin, mitä Murkula toi ja siellä kuulikin, kun meni itsestään kiviä alas. Kyllä ne ihan syystä on rakentanut noin. Ja sillan jälkeen sitten joutuukin jolkottelemaan tuonne alas ja siellä on semmoinen leirintäalue, missä me täytettiin taas vesipullot ja syötiin lounas taas jälleen kerran ja niillä sitten mentiin päätyyn asti. No. Yleisesti ottaen pari applikaatiota tosiaan kannattaa lataa puhelimeen, eli se Swisstopo-applikaatio, aina kun liikkuu Sveitsissä, me oot sitten vuorilla talvella tai kesällä, niin näyttää tosi hyvin, jos joku on suljet. Näyttää myös vesipisteet, by the way, ja yleiset bussiaikataulut ja poikkeustilat niihin ja se on muuta. Ihan 10/10 applikaatio. Ei ole ehkä maailman intuitiisin käyttää, mutta kun vähän opettelee, niin kannattaa vähän harjoitella etukäteen, että mistä ne vesipisteet esimerkiksi löytyy. Että suositeltu. Toinen on sitten Swiss Meteo tietenkin kanssa ja sama juttu, että se antaa tosi tarkat sääennusteet tuolla. Meteo Blue tietenkin toisena. Me katsottiin nyt useammasta vielä vahvistettiin, mutta kyllä Swiss Meteo niin mielestäni tarkin noista taisi olla. Täällä on sitten taas vähän vyöryviä niin noita polkuja jonkun verran, mutta ihan okta. Hidasta oli pikkupätkät, mutta sitten aina ton tunkkauksen jälkeen oli tosi juostavaa. Sitten oikeastaan ihan sermattiin asti. Maisemat on taas jälleen kerran kohdillaan. Ja tietenkin tässä rupeaa mielellä nousee, kun tietää, että päätyy ollaan menossa. Ja sitten ton oikeastaan sen tokan nousun jälkeen, kun käydään siellä laaksossa alhaalla, niin kun lähdetään uudelleen ylös, eli tämän laskun jälkeen käytiin tosiaan tuossa leirintäalueella. Sen leirintäalueen vieressä on vesipiste, mistä sai vettä ja ravintola sen vieressä, mistä saatiin syötyä. Ja tästä kun lähdettiin ylös, niin tästä eteenpäin onkin sitten oikeastaan kaasupohjasjuoksu, että se oli yllätys itselle, että kuinka luuliset jalat on aika väsyneet, mutta ei, itse asiassa löytyi vaan vauhtia lisää, että jotenkin se kun nousun jälkeen, kun se Matterhorn tulee kulman takaa näkyviin, niin kyllä se nosti mielialaa ja kerrankin kun se näkyy, oli hyvä keli ja kaikin puolin, niin kyllä sitä jaksoi sitten painaa oikeasti ihan reipasta vauhtia päätyy asti, että aivan käsittämän taas hienoa polkua juosta, että
Tämä oli pikkusen pehmeämpää ja niin kivikovaa toi alustakaan, niin kun jalat tavallaan silleen niin tuntuu aika armolliselta, sen takia ehkä sitä vauhtiakin löytyisi vähän enemmän, että oli tosi kiva mennä ja itsellä tuntui, että kyllä me sitä vitsailtiinkin, että pitäisikö käydä Zermatissa kääntyä ja lähteä takaisinpäin, mutta uudestaan sama reitti, mutta ei tällä aikataululla kyllä tällä kertaa. Ehkä koko reissun antikliimaksi oli sitten itse asiassa päästä tuonne Zermattiin, että olet ollut 6 päivä tässä olet toi meillä niin tuo vuorilla ja tosi vähän ihmisiä, ei ole ruuhkaa missään oikeastaan. Sitten tuo Zermatt, tuossa oli muuten tuommoisia kivisuojia tehty vyöryjen takia. Tuolla vyöryy niin paljon, että siinä on tehty sellaisia onkaloita, että jos tulee vyöry, niin voi mennä siksi aikaa suojaa tuohon, että sateella toi voi olla aika oikeasti mielenkiintoistakin touhua, että riskit kasvaa aika paljon, jos irtokivet lähtee sateen liikkeelle. Tosiaan antikliimaksi oli päästä Zermattiin, koska se on täynnä kiinalaisturisteja. Tuli henkilökohtaisesti näin ihmisvihaajana, niin tuli kohtalaisen suuri ahdistus tuosta ihmispaljoudesta ja me todettiinkin, että ei muuta kuin ensimmäisen junaan ja äkkiä pois. Ja niinhän siinä sitten kävi, että ensimmäisellä junalla sitten hypättiin äkkiä sieltä ja Zermattista pois ja lähdettiin ystävien luokse Zürichiin ja heidän kattoteressilleen sitten. Siellä oltiinkin loppureissu sitten ja välteltiin ihmisiä. Mut kaikin puolin erittäin suositeltava reissu, erittäin suositeltava reitti. Vahvasti suosittelen kyllä kaikille, että kannattaa mennä kokeilemaan. No, mitäs kamaa sitten pitäisi reissua ottaa? No reissuhan on se 220 kilsaa. Siitä jos tekee noita variaatioita, tässäkin pääsee heti Chamonixista kun lähtee, jos vedät yläkautta vasemmalta, eli klassista Mont Blancin ympärijuoksureittiä, niin äkkipäätön mä laskeskelin, että 260 kilsaankin toi voi venyttää, mutta sitten se 5 päivää, sanotaan 4-6 päivää toi reissu, niin kyllä mä sen niin kuin siihen haarukkaan itse oli tyytyväinen siihen 5 päivän suunnitelmaan ja edelleenkin tekisin sen täsmä samalla suunnitelmalla ja pari ekstra päivää, että pitäisin, oli niin hienot mun mielestä reitin valinnat, että kyllä tykkäsin. En lähtisi muuttamaan. Tuostahan menee Vallorsinen kautta sitten ne UTMP-perusreitit, mutta tämä oli ehkä uniikimpi mun mielestä. Vähän ehkä haasteellisempi, aika paljonkin enemmän nousua ja haastetta, mutta kannattaa, tai suosittelisin kyllä ehkä enemmän itse tätä. Tai ainakin omaan makuun. Vähän haastetta enemmän. Kamoista sen verran, meillä oli 20 litraset reput, en ottaisi missään nimessä isompaa, se rupeaa painaa ja hakkaa selässä sitten, jos on vähän painavampi. Meillä oli 3 lötköä, 2 edessä, 1 takana vaihtona ja sitten oli filtteripullot, sauvat luonnollisesti, sitten oli sadetakki, housu, hanskat, untsikat oli, sitten oli 2 teepaitaa, eli illalla saisi vaihtaa kuivan teepaidan päälle ja varakalsarit ja varasukat. Ja sitten 1 pitkäheinen merino, hupullinen, että jos tuli kylmä, jota itse asiassa kaikkia kamoja tuli käytettyä. Eli jos siellä ylhäällä Brafleurin majalla nyt tämän luuvin jälkeen kun noustiin, niin kyllä siellä oli varmaan lähempänä nollaa se keli siinä kohtaa illalla ja ei siellä niinku liian lämmin ollut. Ei tosi juostessa tarvinnut, mutta sitten kun pysähtyy ja energiat niin vähissä. Ja jos olisi tullut keli päälle, niin kyllä kaikki kamat olisi mennyt ihan varakalsareet myötenkin varmasti päälle. Ja fleecehoustkin mulla taisi olla. Energiaa sai ostettua reissun päältä hyvin, banaania ja tosiaan Cliff Baria ja jotain nallekarkkia ja tämän tyyppistä tuli vedettyä. Lounaat saatiin noita mökeiltä aika usein otettua tai sitten noista kylistä aina alhaalla, että vaihtoehtoikin oli ja kahvi ei voi suositella kellekään. Limui sai tosi paljon, hintataso on aika kova, eli varmaan se joku 5 frangia per limu yleensä oli aika se standardi ja lounaat on varmaan se päälle 20 aina, että siinä suhteessa. Mitäs muita? Aurinkorasvaa meni tosiaan tuupi per tyyppi, kinesioteippiä meni rulla, hankausrasva, eli noita rasvoja jalkoihin meni 1,5 tuupia itsellä.
huulirasva oli kovas, aurinkolasit ja lippi, se tämän tyyppistä, ja puffi oli aika kovas. Irtohihat oli itse asiassa tosi paljon käytössä, aina noista kollien ylityksessä puffi ja irtohihat päälle, koska niistä tuulee, ja siinä on kylmä, vaikka muuten olisi tosi kylmä, aina kollin kohdalla niin tuntuu, että se tuuli on niin navakka, että se meinaa ottaa vähän niin kuin flunssan päälle sitten. Tuulitakkiin tuli vedettyä myös jonkun verran kolleissa, lähes jokaisessa itse asiassa vielä niskaansa, että kyllä siitä oli hyötyä, että se oli tosi hyvä. Vaikka sitten muuten olikin kuuma, mutta aina ne aamustartit ja sitten etenkin aamulla, kun meni kolli yli, niin se oli kylmä, mutta sitten heti kun se aurinko tuli kunnon varjon takaa pääsi toiselle puolelle vuorta, niin johan tuli kuuma. Niistä nyt ehkä pääpiirteittäin tulee kengät suosituksena. Älkää ottako pehmeämpiä kenkiä, louhikko on niin hitosti, eli kivet lyö läpi. Eli mulla oli VJ Ultra 3, en ainakaan yhtään pehmeämpi ottaisi, ne nyt on ollut luottokengät La Sportiva Prodigio Proon kanssa, ja Magicsella oli Genesikset, Eslabin Genesikset, ja kovasti kehus, ja itsekin on niillä juossut, että mä luulen, että erittäin stabiili kenkä siihen louhikkoon kanssa, että ne nyt sopii meidän jalkaan, ja oli hyvät siinä suhteessa. Mutta ei kai siinä varmaan niin kuin suurimmalta osilta pääkielet, mitä tulee mieleen, mitkä siellä niin kuin oikein poikkeuksena oli. Ja tosiaan mobiiliaplikaatiot, ei ollut varapankkeja, pystyi lataamaan joka ilta majoituksessa puhelimet ja kellot ja tämmöiset. Ja tietysti jälkitiennekin kellossa, ja siinä suhteessa kaikki ihan normisti. Ei muuta kuin hyvää reissua, ja toivottavasti innostaa lähtemään. Ja saa laittaa kyselyä Instagramistakin, supersankari. Nimimerkillä löytyy Instagramista. Kiva, kun jaksoit katsoa ja kuunnella.